Morjesta. Käydään katsoa, löytyisikö täältä mökiltä ensi talveksi vähän polttopuita, että sitä kuusia pölleiksi ja pilkkeiksi ja muutama kärrillinen tosta varmaan ensi talve tarpeeksi kuivamaan. Vettä oli vähän päässyt tonne tankkiin, niin se sai moottori käyntiin, niin piti laskea bensat pois ja tyhjäsi kohokammio siitä ja uudet bensat, niin lähti sit hyvin. Mut joo, tossa olisi tollasta 6 tukkia, niin tää kone toi on niinku 200 selle puulle, niin me otan tosta toi 200 siihen alle ja sitten loput pitää laittaa, niin mitä tosta nyt teen, jos teen enemmän, niin Stiili laulamaan. Tosta on video mun kanavalla, niin se oli kyllä hyvä peli jo kerta kaikkiaan. Joo, tää on pikkusen yli 200, pikkusen yli 20 senttinen tää, niin just vielä mahtuu tuolla. Siinä on nyt tuo 4 osa halkaiseva terä, niin pitää ton verran isotti laittaa vielä kertaalleen nuo yläpuolet. Voisi vähän nostaa tietysti terää, mutta tää on kyllä tällaiseen vuokramökki käyttöön hyvä kone. Menee niinku reilu 20 on nyt tossa ja tää tavallaan kun tosta vetää taaksepäin, niin se leikkaa poikki ja sit vetää ton halkaisu taakse ja sitten kun halkaisee, niin se nostaa terää ylös. Et siinä on niinku yhden liikkeellä tavallaan 2 työtä aina. Tässä jos olisi tuo automaattisyöttö, niin nopeuttaisi jonkun verran puutekoa. Niin kovaa meteli, ettei tää varmaan puhe kuulu tässä. Ei se haittaa.
70 senttiä. Kaikki ei ihan mahu klapikoneeseen. Joutuu vähän moottorisahakin käyttää näitten kanssa. Olikohan tässä isompia? Mitäs tuo näyttäisi? 80 senttiä. Olisikohan semmoista klapikonetta, mistä nuo menisi? Saattaahan niitäkin olla. Kyllähän sit yksiskärrillinen tuli hyvinkin vilkkaasti, että noita jos tekis kolme, niin riittää vähäksi aikaa sitten ensi talveksi.